Pekka jo ottikin tuossa erinomaisesti esille. Meillä on siis kentällä jatkossa enemmän ja uusia toimijoita, myös uusia tiedontuottajatahoja, mitä ei aikaisemmin ole ollut mukana. Ja tämä tarkoittaa sitä, että meillä tulee enenevässä määrin yhteistyötä toistemme kanssa. Ja tästä toissijaisen tiedonkäytön laista on ollutkin jo puhetta, siihen en enää palaa. Ehkä THL:n kohdalta niin kuin iso asia, mikä näkyy tässä sote-tietopohjan tuotannossa, on se, että me vastataan siitä, että tuonne arviointiin syntyy hyvä ja luotettava tietopohja. Ja nyt kun mietitään rekisteritietoa, se mitä teiltä tulee tietojärjestelmistä, niin tämä on erityisen tärkeää. Siihen Pekkakin jo tuossa viittasi. No mitä tällä sote-tiedolla nyt sitten tarkoitetaan? Se on kaikki se tieto, mikä liittyy väestön terveyteen, hyvinvointiin, mutta myös palvelujärjestelmän toiminnasta nousevasta tiedosta. Ja sitten se kaikki yhdessä ohjausjärjestelmien seurannan ja kehittämisen tukena on tarpeen. Ja myös tämän meidän arviointitoiminnan tukemista. Mutta me ei ole ainoat tuottajat, niin kuin tuolla jo mainittiin, myöskin Kela ja erilaiset valvontaviranomaiset, rekisteriviranomaiset ja itse palveluiden järjestäjät, tuottajat, organisaatiot tuottaa sitä tietoa. Ja tässä arvioinnissa ja sote-tietopohjassa käytetään myös niistä järjestelmistä nousevia tietoja. No mitä me tässä hankkeessa sitten teemme? Nuo THL:n strategiset tasot, asiakaslähtöisyys uudistuva ja tietosisältöjen tehokäyttö on saanut meidät jakamaan tämän meidän hankkeen kolmeen näkökulmaan, joista tämä tietosisällöt koskee erityisesti sitä tietoa, mitä kirjataan siellä tietojärjestelmissä asiakkaiden tasolla ja jotka nousevat meillä Hilmo-rekistereissä erityisesti sinne tiedolla johtamisen rooteliin. Mutta koska me tiedetään, että se ei riitä, me käytetään myöskin väestökyselyitä ja sitten kaikkien näiden uusien toimijoiden tietoja, mitkä liittyvät tänne. Tällä hetkellä tiedon yhdistäminen tarkoittaa sitä, että me ollaan käytetty erilaisilla tutkimusluvilla myös muiden viranomaistietoja, joita me yhdistellään tähän rekisteritietoon. Ja se on iso rumba. Ja nyt tämä toissijainen tiedonkäytön laki sitten tulee tätä toivottavasti auttamaan. Mutta koska se tieto syntyy sieltä kirjaajan lähtökohdista, niin ensimmäinen asia, mikä nousee esiin, kun sitten sillä tuotetulla tiedolla aletaan arvioimaan maakuntia ja vielä enemmän, kun se raha tulee seuraamaan sitä asiakasta ja oikeastaan vielä sillä asiakkaan saadulla palvelulla ja sitä tietoa kun arvioidaan, niin maakunnat saavat rahoituksensa, niin tämä tiedon tuotanto nousee aivan arvoon arvaamattomaan. Ja näin ollen maakunnat ihan varmasti ovat tosi tiukkoina siitä, että tietojärjestelmätuottajien tuottama tieto vastaa sitä todellisuutta. Ja meille tullaan sanomaan ihan ensimmäiseksi, kun mehän käytetään sitä rekisteritietoa, että ei pidä paikkaansa, vanhaa tietoa, ei ole näin tai ei ole noin. Ja siinä mä oikeastaan haastasin teitä kaikkia hyvään yhteistoimintaan meidän kanssa, että me päästäisiin mahdollisimman ajantasaiseen järjestelmään, koska sillä ainoastaan voimme palvella tätä maakuntaa ja näitä järjestäjiä. Myöskin sitten oikeasti se rahajako siellä valtiossa tapahtuu näiden perusteella. Ja koska tämä on tärkeä asia, niin me ollaan jaettu tähän tiedontuotantoprosessiin panostettu tosi paljon. Ja muun muassa prosessikuvaukset tehdään tämän mahdollisimman läpinäkyväksi ja sujuvaksi. Ja tiedontuotantoa pyritään saamaan siihen suuntaan, että kaikki se asiakastietojärjestelmistä nouseva tieto ennemmin tai myöhemmin rupeaa tulemaan niin kuin avohilmon tieto 7.24, että se olisi mahdollisimman kuranttia. Terveyshilmon kohdalla me ollaan vielä kohdassa noin yksi kuukausi ja jatkossa sitäkin yritetään tiivistämään. Sosiaalipuolen tiedot on vielä sitten oma lukunsa ja niissä tietosisältöjen luominenkin vie vielä oman aikansa. Mutta vasta sitten me saadaan nämä näkyvät lopputuotteet, jotka ovat muun muassa niitä arvioinnin indikaattoreita, ja näitä meidän täytyy tietenkin pyrkiä kehittämään siihen suuntaan, että ne on mahdollisimman visuaalisia ja käytettäviä ja palvelevat hyvin myös sitä tiedon tuottajaporrasta, mutta maakuntaa ja meitä tietysti arvioitsijoina, mutta myös muita viranomaistahoja. Ja kun se data tulee tänne meille taloon, niin me
aina multa kysytään, että no eikö meidän pitäisi olla niin kuin maakunnat järjestäjänä meidän perusasiakas, mutta ei, että meidän perusasiakas lisäksi on se yksittäinen kirjaaja, koska sieltä se rekisteriin nouseva tieto löytyy. Ja sitten niillä kirjaamiskäytännöllä on todella iso merkitys, ja haastasin ihan teitä tietojärjestelmätuottajia myös siihen kirjaamiskäytäntöjen avittamiseen, että me oikeasti kirjataan samoja tietoja samalla tavalla. Kun itse tuun palvelujärjestelmän puolelta, niin mä tiedän, että se ei ole helppoa. Yksistään jonkun asian läpivienti saattaa viedä pitkänkin aikaa, ja sitä pitää jatkuvasti valvoa myöskin ja katsoa, että se on laadukasta se kirjaaminen. No sitten kun se siirtyy sieltä eri organisaatioista meille tänne THL:ään, se prosessoidaan ja vasta sitten tulee ulos niitä indikaattoreita ja muita, jotka sitten eri tahot käyttävät, hyödyntävät. Mutta sitten monta kertaa on kuullut sanan tietoallas, ja mä oon vähän niin kuin allerginen sille asialle, ja mä sanon, että ihan sama, mikä tahansa akvaario. Mutta niin kauan kuin ne kalat siellä akvaariossa ei ole samanlaisia, niin meillä pitää olla mahdollisuus katsoa sitä kirjaamista hyvinkin tarkkaan, ja osata poimia sieltä ne oikeat kalat. Ja silloin tulee kysymys ensin, että onko kaikki kirjannut samalla tavalla, vai onko jokaiseen eri asiaan jonkunnäköinen erilainen koukku tai viehe, jolla sitten sitä noukitaan sieltä altaasta. Altaat sinällään on hyvä, mutta se on ihan kuin varasto. Mä kutsun sitä nyt vaikka akvaarioksi. Ja nyt sitten tämä on ehkä visio siitä, mikä sitten muuttuu, kun tullaan sinne soteen, niin on sellainen työnäky, että meillä olisi täällä tämmöinen yhteinen viranomaisallas. En uskalla sanoa, missä se sijaitsee. On puhuttu muun muassa Kelasta ja Kelan altaasta, mutta että kaikki me sitten liityttäisiin siihen samaan. Siellä löytyy työterveyslaitoksen, joka tarkoittaa sitäkin, että siellä on myös työikäinen väestö, noin 2 miljoonaa asukasta, jotka eivät välttämättä käytä kaikki julkisia palveluita, vaan on olleet tässä, ja se liittyy tähän samaan, että maakunnat tarvitsevat tiedon kaikista. Siellä on eläketurvakeskusta, taloustietoa valtionkonttorista tulevasti, kuolinsyytilastokeskuksesta, väestötiedot väestörekisterikeskuksesta ja tuleva luova Avien ja Valviran kombinaatio niin tuottaa sitä rekisteritietoa. Ja sitten paljon muuta, vaikka potilasvakuutuksen tietoa, sitten väestökyselyiden tietoa, kaikki nämä sitten ehkä on siellä meidän yhteisessä altaassa. Ja sitten on vielä lisäksi maakuntien asiakastietojärjestelmät, kuntien, maakuntien talous- ja henkilöstöjärjestelmät ja muut laatujärjestelmät, tilaus ynnä muut systeemit. Et näistä kaikista nousee sinne sitten meille tietoa, jota me käytetään arvioinnissa ja mallintamisessa ja tässä tiedon syntetisoinnista. Ja jos nyt katsotaan tätä meidän rootelia tässä sote-tietopohjahankkeessa, niin oikeastaan me ollaan profiloiduttu aika paljon siihen, että me paitsi, että me saatetaan nämä uudet tiedontuottajatahot tänne mukaan, uudet tietosisällöt, me tuetaan tiedolla johtamista, arviointia ja käytetään tätä roolia me tässä arvioinnin, mallintamisen ja raportoinnin osaina. Täällä talossa on yli 900 ihmistä töissä ja täällä on valtava määrä asiantuntemusta, joiden kaikkien työpanosta täällä hyödynnetään. Ja THL tulee omaa dataakin vielä sitten lisäksi niiden väestökyselyiden mukana, ja ehkä jossain tulevaisuudessa biopankkitietoakin saadaan sitten hyödynnettyä. No, otan ihan roolin siitä vielä, että minkä verran, mitä tämä tieto, mitä kerätään, merkkaa kullekin. Asiakkaan käytös täytyy olla tietenkin se riittävä tieto, olla vapaus valita ja mistä valita. Ja täytyy olla sitten niitä tietoja käytettävissä sieltä kannan kautta, että voidaan auttaa, että hän tietää omista asioistaan niin sosiaali- kuin terveyspuolella. Ja tämä tietomallin rakentaminen taas asiakaslähtöisesti THL ja muiden toimijoiden kanssa meidän tilasto- ja rekisteritiedosta nousee sellaiseksi, että me yritetään saada se sidottua myöskin paikkaan ja näkyväksi sieltä, mistä se nousee. Sitten kun katsotaan, miten palveluntuottaja tieto kohtaa, niin tässä me ollaan siellä kirjaajatasolla hyvin pitkälti.
Ja palvelun tuottajankin täytyy saada yhdenvertaisesti tasapuolisesti se riittävä tieto kaikista asiakkaistaan, riippumatta palvelun tarjoajasta. Eli hekin tarvitsevat sitä muualta nousevaa tietoa, jolloin sen tiedon pitää siirtyä hyvin sujuvasti. Ja totta kai he myös haluavat arvioida ja kehittää omaa toimintaan ihan samassa määrin ja tietää myöskin sitten alueensa väestöstä tilastotietoa, trendejä, että minne sitä palvelua kannattaa edes rakentaa pystyyn. Ja se saadaan paitsi niistä omista kirjauksista ja tietomallin pohjalta tulevista indikaattoreista, niin omista järjestelmistä, ja nämä kaikki sitten paikkasidonnaisia. No entäs sitten se järjestäjä maakunta? Maakunnan pitää sitten voida turvata kaikille turvalliset tasalaatuiset palvelut, eli maakunta tarvitsisi tietoa kaikista palveluntuottajista, siellä voi olla erilaisia järjestelmiä, joten se tiedon pitää liikkua myöskin sujuvasti sinne maakuntaan ja pystyy sitten arvioimaan sitä omaa toimintaansa. Ja totta kai järjestäjäkin vahtii, että sitä toimintaa kehitetään ja arvioidaan, ja sitten kun tiedetään, että maakuntia arvioidaan, niin hekin täytyy arvioida sitä omaa palvelutuotantoa, että kelpaako tuo järjestäjäksi ja niin edelleen. Ja se tieto, kuten sanottu, nousee sieltä palveluntuottajan ammattilaisten omista kirjauksista ja tietomallien pohjalta tulevista indikaattoreista. Ja maakunta on, kuten sanottu, niin oma rekisterinpitäjä. No sitten, miten tämä tieto ja arviointi kohtaavat? Ei iso osa siitä arvioitavasta tiedosta saadaan siitä tietopohjasta, joka nousee rekistereistä. Mutta siellä on sitä muutakin viranomaistietoa ja maakunnan omat tietovarannot, ja sitten ihan haastattelemalla, miten sitä on järjestetty, niin tämä näkyy tuolla. No mä otan muutaman loikan sinne arviointiin, koska se ehkä avaa sitä asiaa hieman. Eli palveluntuottajien tiedolla tullaan myös arvioimaan maakuntia, ja maakunnat on sen rahapussin vartijoita. Maakunnat saa sen rahan valtiolta. Ja silloin maakunnissa tietysti ratkaisee, että se tiedot, mitä sinne tuotetaan, laadukkaita, ja se pelittää sen tietojärjestelmätuottajan kanssa hyvin. Ja nyt sitten, kun katsotaan, mitä siellä arvioidaan, niin tämä on meidän arviointijohtaja Pekka Rissasen dioista 18 maakuntaa, tällä hetkellä pilotoinnissa noin 8 erilaista uutta tai uuden tapaista sote-toimintoa. Ja sitten mitataan 5 eri suoriutumiskyvyn mittarilla tai suorituskyvyn tasolla, jossa on legiomittareita takana. Ja sitä voisi kuvata tämmöisellä ruudukolla, jossa saatavuutta, laatua, kustannusvaikuttavuutta, asiakaslähtöisyyttä ja yhdenvertaisuutta arvioidaan. Mutta koska noihin ei yhteenkään liity tasan yhtä mittaria, niin voitte kuvitella, että minkälainen ristikko tuo. Mä en olisi yrittänyt laskea, että paljonko tuosta tulisi mahdollisesti erilaista indikaattoridataa, mitä THL pitää yhdistää ja voida käyttää. Ja tuolla löytyy nyt tällaiset sote-toiminnat, jotka löytyy STM:n strategiselta tasolta, eli me mennään näiden kärkihankkeiden pohjalta osin, mutta myös siellä on sitä vanhaa perusterveydenhuoltoa, erikoissairaanhoitoa, jos mietitään erikoissairaanhoitoa, niin siellä on legioasioita, mitä siellä pitää, ei ne ole kaikki vaan sisätauteja tai jotakin muuta, vaan se on iso asia, mitä pitäisi voida arvioida. Mutta sitten siellä on lisäksi nämä elinkaarimallin ja strategisen tason toiveet, mitä ministeriö haluaa katsoa niin kuin erityisesti niiden kärkihankkeiden kautta. Ja tällä hetkellä tässä pilotoinnissa on nämä 8 nyt arvioinnin alla ja eri maakuntien kohden. Ja nyt sitten, jos me ajatellaan, mitä se esimerkiksi ne uudet, mä oon tähän kaivannut vaan 3 asiaa, jotka on todennäköisiä, eihän vielä missään kirkossa kuulutettu, mutta ovat todennäköisiä, mitkä tulossa: henkilökohtainen budjetti, asiakasseteli, asiakassuunnitelma. Ja nyt esimerkiksi tämä asiakassuunnitelma, kentällä liikkuu semmoinen ihmeellinen oletus, että se koskee kaikkia, niin kyllä mun ymmärrykseni on ollut se, että se koskee erityisesti niitä asiakkaita, jotka käyttää paljon palveluita, mutta silti tietojärjestelmätuottajat joutuvat rakentamaan sen sillä keinolla, aivan kuin se koskisi kaikkia. Eiks niin? Ei voi ennakoida, että kenelle se asiakassuunnitelma tehdään. Eikä ole sellaista järjestelmää, jossa sitä voisi vaan noukkia juuri tämän potilaan asiakkaan kohdalle. No sitten, jos katsotaan, mitä se asukas kiinnostaa, niin sitä kiinnostaa vaan, että mitä mulle tehdään. Mistä saan palvelun,
käytänkö asiakasseteliä, toinen mahdollinen asia. Ja sitten, kuulunko siihen joukkoon, jolle tehdään henkilökohtainen budjetti? Ja mitä, paljonko minulla on sitten käytössä, niin kuka sitä hallinnoi. Ja kun tätä nyt ajatellaan niin kuin tiedon tuottajan taholta, että mitä tämä tieto tarkoittaa, niin tietojärjestelmän tuottaja joutuu miettimään sitä, että millä kaikilla tasoilla sitä tietoa käytetään, minkä näköisellä ulostulolla sitä pitää voida arvioida. Tarkoittaa myös, että siellä on sellaista raportointia, jota me joudutaan keräämään. Ja sen takia se tarkoittaa sitä, että se strukturoitu tieto pitää nousta joka paikasta. No, palveluntuottaja ammattilainen sitten miettii ehkä eniten, että kelle mä teen sen, mitä mä sinne kirjaan, ketkä sitä ylipäätään kirjaavat, ketkä kaikki ammattilaiset asiakassetelin kohdalta, että kuka sen myöntää, minne se myönnetään, pitää ne tahot löytää, miten kirjataan, miten lähetetään. Ja henkilökohtaisen budjetin osalta, että onko tämä asiakas juuri se, jolle mun pitää tällainen suunnitelma rakentaa, ja minne mä sen sitten toimitan. Maakunnassa se ei ole enää samalla tasolla. Asiakassuunnitelmista ehkä halutaan prosentiaalisia osuuksia. Tarvitaan siis suunnittelu, minkälaisia asioita tarvitaan siellä. Asiakasseteli ihan sama juttu, osuus budjetista ja ylipäätään prosenttiosuus. Ja silloin näette jo, että sen tiedon pitää nousta sieltä pohjalta. Muuten ei prosenttiosuuksia lasketa. Ja myöskin se sama koskee henkilökohtaista budjettia ja kaiken sen toiminnan suunnittelu, että tämmöisen verran tuotantoon tarvitaan. Ja sitten viranomainen haluaa katsoa sitä sitten vielä korkeammalla ja karkeammalla tasolla sieltä päältä. Toteutuneet osuudet ja kenelle se on mennyt, onko se ollut yhdenvertaista. Sitten mä näytän vielä ihan lyhykäisesti tätä, miksi mä puhun siitä kartasta ja toiminnasta. Me mennään tänne maakuntatasolle. Maakuntia ei vielä ole, mutta niitä jo hyvää vauhtia suunnitellaan. Ja meillä on kauheasti tietoa, mitä täällä näkyy. Ja tavoitetila olisi, että se olisi mahdollisimman yksinkertaisesti eri toiminnan tasoilla saatavilla. Ja nyt sitten meidän ehkä visiomme siitä, että kaikki se tieto, mitä THL tuottaa, löytyisi myös maakuntakartoilta ja olisi yhdistettävissä. Ja ehkä se peilaus siihen, että maakuntia voidaan verrata keskenään ja katsoa silti sitä palveluntuottajatasoa joidenkin indikaattoreiden osalta, että miltä se näyttää. Ja jopa sitten ennustaa ja ehkäpä vielä simuloidakin, että nähdään trenditietoa ja sitten pystytään myöskin peukaloruuvilla katsomaan, että jos meidän väestö muuttuu tällä tavalla, niin miten todennäköistä palvelua tullaan järjestämään. Kiitoksia. Jos nyt on kysymyksiä, vastaan mielelläni. Mykistävä hiljaisuus. En tiedä, onko siellä netin kautta joku haluaisi kysyä jotain, mutta ehkä tässä kohtaa sanoisin niin, että tulemme vielä sitten lähettämään tämmöisen Webropol-kysymyksen kyselyn, jolla sitten kaikki osallistujat voivat vielä ja jälkeenpäin päin lähettää kysymyksiä heitä askarruttavista asioista ja pyrimme niihin vastaamaan. Okei, mennään eteenpäin.